onneksi olkoon, 3 pistettä Tuukka Poikonen tänään sinun joukkueellesi. Aloititte erittäin hyvin ensimmäisen erän, sitten loppupuolelta Sapko pääsi vähän peliin mukaan, kuten toisen erän alussa aloittivat hyvin, kunnes sitten Takalan alivoimaali ehkä vähän aukaisi vielä lisää noita lukkoa ja peliä teille. Miten sä ton 60 tänään näet? Oli tasapainoinen esitys. Pelattiin hyvin kiekolla, varsinkin eka 15 minuuttia, niin oli todella laadukasta kiekolla. Ja silloin kun me pystytään kiekolla pelaamaan, niin se peli käy ja päästään niistä paineista pois. Tokan erä alku aloitettiin alivoimalla, niin se aina vaikuttaa vähän siihen momentumiin niin sanotusti ja pelin virtauksiin. Ja se siinä vähän jäi ja sitten taas pystyttiin parantamaan ja pelattiin kuitenkin ihan loppuviimein kelpo toinen erä, että vastustajalla on kuitenkin paljon taitavia hyviä pelaajia, niin niitä paikkoja tulee siinä. Korhonen pelasi hienon pelin tänään maalissa, että siinä sitten, ja kolmas erä puolustettiin jämäkästi, niin siinä oli oikeastaan ne avaimet voittoon, että tietysti paikkoja tulee aina molemmille pelissä, että sillä tasainen ottelu tietyllä tapaa oli kuitenkin. Joo, ensimmäiset 4 ottelua sulle voitokkaita. Sen jälkeen tuli 3 ottelun tuommoinen pieni tappioputki ja nyt sitten takaisin taas voittojen tielle. Miten sä tämän ensimmäisen 8 peliä oman ajanjaksosi nyt näet tällä hetkellä? No mun mielestä ollaan joka pelissä pelattu ihan ok sillä lailla. Tietysti aina on parannettavaa ja niin päin pois, mutta se henki ja heittäytyminen, mikä tuossa on ollut niin kuin joka pelissä, vaikka hävittiin aika ohuella materiaalilla menty, ei se voi olla näkymättä, jos sulta puuttuu sieltä 6 kärkipelaajaa, niin totta kai se näkyy jossain kohti, mutta sitten taas sieltä on tullut uusia jätkiä, saanut mahdollisuuksia, ne on paikkansa täyttänyt, mutta ei ihan pystytty niissä peleissä kääntämään voitoksi sitä pelejä, mutta joka tapauksessa niin kuin 8 peliä, niin on erittäin tyytyväinen siitä, että miten jätkät on tuohon niin kuin heittäytynyt ja millä hengellä ja intohimolla ollaan pelattu. Huomenna taas seuraavan kerran kehissä. Millä tee siellä bussiin aamulla? No kyllä meidän pitää sitä kiekollista laadukkuudesta kiinni, että se on se avain varmasti huomennakin. Ja sitten se energia on toinen juttu, mitä pitää huomenna Tampereella saada myös sinne kaukalle. Onnittelut 3 pisteestä ja tsemppiä huomiseen. Tänään kova taistelu. Teiltä ehkä vähän heikompi tuo ensimmäisen erän alkupuoli, mutta päästi sitten kyllä hyvin pelin mukaan. Viisikkopelissäkin ihan hyvää tekemistä, mutta Hermes jollain tavalla löysi ne evät kuitenkin sitten toisessa ja kolmannessa erässä kääntää tämä peli itselleen. Miten sä ton 60 näit? No onneksi vastustajalle onneksi olkoon. Voitosta oli heille ihan täysin ansaittu. Meillä oli kyllä aivan liikaa tänään vapaamatkustajia tuossa kokoonpanossa mukana, että jos et ole valmis tekemään töitä voittamisen eteen ja sovittuja asioita, vaan että vähän varastelet ja vähän jätät asioita tekemättä, niin ei se, näin se peli häviää, silloin hävitään. Ei me oltu tänään niin kuin, minun mielestä missään vaiheessa, se antoi ehkä väärän kuvan, kun me saatiin sitä ylivoimaa siihen ja sitä kautta saatiin niin kuin hetkellisesti semmoisia muutamia hyviä jaksoja siihen, mutta kautta rantaan niin 60 minuuttia oli meiltä todella heikko. Joo, Hermes pelasi tosiaan tänään hyvän ottelun, ettekä sitten pystynyt sanoa, että se oli vähän tuommoista löysyyttä tietyllä tavalla pelaajien, niin kuin sanoit, varastelivat vähän lepsua, niin onko se näin, että pitkä kausi, niin jossain vaiheessa tulee niitä hetkiä, että niin sanotusti tämä keskittyminen herppaantuu, vai miten sä itse tuollaisen näet? Nuoria jätkiä, niitä pitää jaksaa. Ei siinä. Se on vaan ihan valmistautumisesta kiinni, eikä. Et siinä, vaikka nyt voisi helppo sanoa tähän, että bussijalat ja paljon ollaan pelattu ja menty vajaalaa. Se on ihan tekosyitä. Kyllä ne jätket jaksaa, ne on harjoitellut sitä varten. Ja se vaan pitää se mindsetti etsiä sieltä päästä siinä hetkessä, kun se kiekko tippuu. Et meillä on ollut nyt muutenkin edelliset pelit, ensimmäiset erät todella haastavia, että 2-0 taulu tutoa vastaa siihen ja sitten lähdetään vasta aloitetaan pelaamaan, niin ei se ole koko ajan kysymys, kun se näkyy sitten tämmöisenä, että sitten kun ei saakaan maalia, niin
sitten ollaankin vähän lirissä sen kanssa ja hävitään peli. Hyvä. Siinä mielessä jotain positiivista, niin saadaan ainakin hyvää oppimateriaalia taas huomiselle siitä, että mitä se meinaa olla valmis pelaamaan. Joo, tosiaan huomenna tästä vielä 450 km pohjoiseen, niin mitäs tuossa bussissa käydään läpi? Sanoit, että hyvää materiaalia saadaan. Siinä ei hirveästi varmaan pysty muuttamaan yhden yön aikana, mutta millä positiivisilla teeseillä huomiseen? No, saadaan olla yhdessä ja matkustaa hyvällä bussilla ja ei siinä tästä hirveitä positiivisuutta. Tietysti noi Järvelä ja Kaski ja Romppanen tuli ihan hyvin sisään, että niistä niin kuin hyvä semmoinen positiivinen, että heitä pitää ruokkia huomenna lisää, että he oli valmiita tänään tekemään töitä ja muutenkin tulivat niin kuin tuohon uutena jätkenä. Tänä Järvelä nyt muutaman peli on jo pelannut aikaisemmin, mutta sitä kautta kyllä meidän tuota runkoa, mikä tässä pitkään on ollut, niin heidän kanssa pitää keskustella, että mitä se voittaminen taas vaatii ja mitä se voittaminen vaatii. Että yhden yksittäisen pelin voit voittaa, mutta se, että pystyt voittamaan peräkkäin, niin se on sitten isompi työ. Kiitoksia oikein paljon Juho Nykänen haastattelusta ja ei muuta kuin tsemppiä huomiseen. Kuten sanoit, niin ainakin hyvä bussi teillä on alla. No. Ei muuta kuin tsemppiä sinne. Yes, thanks.